mä nyt testaan, että miten tämä ADHD-lääke mulle vaikuttaa, että niin sain tämmöisiä bad boysseja, niin katsotaan nyt tuossa, kun vedän tässä sellaisen masukkiin, niin että mitä siitä tulee? Muuttuuko maailma? Onko ajatuksia vain yksi? No niin, ja tähän leikkaus. Jännä. Näinkö, näinkö niiden ajatusten oikeasti pitäisi toimia? Ja vitut, oikeasti. Näistä ei ollut mitään apua. Ei yhtään mitään apua. Ihan sama kuin käyttäisi vai ei. Mä... Helvetillinen pettymys vaan suoraan sanottuna. No, mulla ainakin TikTok-videoissa luvattiin, että kaikki muuttuu, kun vetää napin naamaa, mutta vitut, yhtään mikään ei ole muuttunut. Ja itse asiassa mä oon oikeasti näitä vetänyt jo tässä toista viikkoa. Aloitettiin 18 mikrogrammasta ja siitä ei ollut mitään vaikutusta. Nyt tää 36, ei mitään vaikutusta. Tai no eilen oli sen verran, että mä luulen, että se menee enemmän johonkin placebo-piikkiin tai jotain muuta, niin oli se, että mä aamuisin aina meditoin. Niin musta tuntuu, että mä jotenkin olin paljon enemmän silloin läsnä siinä. Jotenkin tuntuu, että se oli sellainen, että nyt mä oon tässä ja nyt tää toimii. Mutta muuten ei yhtään mitään. Tänään meditoin, ei yhtään mitään. Eikä missään muussakaan vaikuta millään tavalla. Ja en mä tiedä. No, tää on kyllä aika perseestä suoraan sanottuna. Jotenkin, no vielä enemmän tän tekee perseestä se, että mulla on ikää 44. Ja tää on mulla ollut koko ikäni. Ja nyt se tässä vasta muutama viikko sitten todettiin. Ja tavallaan on semmonen, jotenkin niinku kuvittelee, että nyt kun kaikki ratkee, että nyt tää tapahtuu niin kuin TikTok-videoissa on aina monessa ollut, että kun vetää napin huuleen, niin sitten yhtäkkiä niinku, ajatukset on järjestyksessä ja kaikki rullaa, mutta ei vittu, ei tästä vaan ole yhtään mitään. Tämä jotenkin turhautumisen määrä on tässä aivan jotenkin sietämättömän iso. Varsinkin nyt kun jotenkin silleen niin kuin tullut koko ikästä helvetin ADHD-vankilassa ja nyt se sitten sieltä niin kuin luvataan poispääsy, niin ei semmoista ole, ei näy. No en mä tiedä, on tossa tietysti, pitää nyt tarkkailla, pysyykö verenpaineet kunnossa, eikö ala sydän liikaa tykyttelee, kun näissä on kai sekin vaara, että saattaa tulla vaikka äkki kuolema, että ei nämä nyt ihan semmoisia niin kuin hupikarkkeja ole. Pitää nyt viikko vetää tätä ja sitten nostaa annosta ja taas viikko ja katsoa mitä tapahtuu, mutta ei tämä ainakaan tämän kokoiselle vauvalle, niin tämä 36, niin tunnu missään. No, vielä sitten ainakin muutama viikko tätä ihanuutta. Tai en mä tiedä, ADHD, jos nyt ajattelee, että miten se mulla oli tai todettiin, niin mun toi parempi puoliso, kauniimpi puoliso siis, niin se sanoi, että sulla on varmaan ADHD. Mä olin silleen, niin kuin, että älä nyt jauha paskaa, että en todellakaan ole. Että päinvastoin, mähän on semmoinen niin kuin superkeskittyjä, että mähän niin kuin, kun on joku asia, minkä mä niin kuin oikeasti lähden, niin koko muu maailma katsoo mun ympäriltä ja ei ADHD-ihminen ole sellainen, että sehän on niin kuin pinkoilee seinillä, että niin kuin, mulla on joku mielenkiintoinen juttu, niin se on niin kuin siinä 24/7. Mutta sitten mä niin kuin valken, että itse asiassa ADHD voi olla toikin. Että niin kuin, saattaa olla, että sä keskityt johonkin. Se tulee semmoinen superfokus. No sitä kautta mä rupesin miettimään, että no olisiko se olla sitten mahdollista, että niin mullakin olisi joku ADHD. Kun mullahan kyllä on siis oikeasti just semmoinen superfokus, että jos joku asia kiinnostaa, kun mä aamulla sen aloitan, niin yhtäkkiä mä vaan huomaan, että kello on joku
12 yöllä, pitäisi mennä nukkumaan. Mutta en mä vielä halua lopettaa tämä juttu kesken ja muuta. Ja sitten mä vaan menen sänkyyn ja mä siellä vaan mietin koko asiaa ja sitten aamulla uudestaan ylös, jee, jatketaan. Niin. Tai sitten vastaavasti, jos joku asia ei kiinnosta. Se on aivan äärimmäisen raskasta. Sitä on niinku, se on tosi, siis tuntuu ihan uskomattomalta, kun tylsä luento tai joku muu. Mä oon tuolla yliopistolla, niin joku todella tylsä luento, niin sun kaikki energia, kaikki aika, tai kaikki energia menee, kun sä yrität kuunnella sitä yhtä vitun tylsää luentoa. Et koko päivän sen jälkeen aivan vittu poikki. Ei jaksa enää tehdä yhtään mitään, jaksa keskittyä enää yhtään mihinkään. Ja siis nämä on niin kuin kaksi totaalisen erilaista ääripäätä, mitä on itsessä. Sitä sitten niin kuin puoliso aina tuossa sanoo, että esimerkiksi kaupassa, kun pitäisi jotain ruokaostoksia tehdä, niin mä niin kuin katoan tästä todellisuudesta. Mä katson jonnekin ihan omaa universumia. Se varmaan suunnilleen näyttää tältä, että kun pitää alkaa mennä ruokakauppaan ja pitäisi alkaa tutkailemaan niitä ostoksia, niin meikäläinen katoaa jonnekin omaan maailmaansa laita. Ja sitten jossain vaiheessa toinen on silleen, että hei, oot nyt mukana, että otetaanko me tätä vai tätä kahvia. Et mä oon aivan se sama, ei minua kiinnosta, niin kuin mä kuvittelen vaikka, että rekka tulee seinän läpi ja kaikki räjähtää. On paljon hauskempaa tai jotain muuta, pikkukoplinit pyörii jossain. Mutta niin. Ja tavallaan ainahan mä oon ollut semmonen, niin kuin, ja sitten mä aloin sitä niin kuin selvittää lisää ja miettiä, että no hitto vie, selvitetään tää. Mulla on niin kuin semmoinen tilanne vielä tässä mun elämässä, että niin kuin mulla on ollut masennus ja ahdistus ja mä oon niitä sitten saatana jumpannut ja kun niistä on päässyt eroon, niin mä tavallaan, että jos koskaan, ja mä oon ennenkin niiden kanssa kamppailu, nyt jos koskaan on semmoinen hetki, jolla ei ole mitään muuta siinä tiellä, että nyt sen asian voi selvittää. Ja sitten mä päätin, että no hitto vie, selvitetään, että niin on sekin ainakin sitten pois alta ja voi sanoa tuolle avopuolisolle, että fuck you, mulla on mitään ADHD, että mä oon superkeskittyjä ilman ADHD. Mutta no joo, no ensin piti kaikki dokumentit kerätä tuolta neuvoloista ja muualta, mitä koko sun historia ja sitten sitä selviteltiin. Sieltä muuten löytyykin ihan mielenkiintoisia asioita, että siellä on niin kuin ihan semmoisia papereita, missä jos olet 4-vuotiaana piirtänyt vaikka 2 viivaa, niin nekin on dokumentoitu sinne. Sieltä tuli papereita jostain 4-5-vuotiaan piirustuksia ja kaikki mahdolliset pikkuvauvan ripuliongelmat tai mitä muuta, niin siellä ne oli. Mutta siellä oli itse asiassa ensimmäinen vihje. Siellä oli varmaan 2 vuoden ikäisenä oli joku tämmöinen maininta, että aina ollut levoton nukkuja tai joku muu. Mutta eipä sille oikein muuta sitten löytynyt noin, mutta sitten kun tätä alettiin selvittää enemmän, eli alettiin tutkia sitä mun lapsuutta, niin kyllähän niitä tilanteita, herra jestas, alkaa olla yhä enemmän ja aika ilmeistäkin. Niin kuin mulla on aina, mä aina sukulaisetkin sanonut, äiti on sanonut ja kaikki on sanonut, ja mummo ja muut, että mä olin lapsena aina semmoinen surumielinen pohdiskelija. Mä aina mä olin jossain omassa maailmassani ja pohdiskelin omia juttujani niin kuin äitikin kuvasi, että vähän silleen niin kuin eri lailla käyttäytyy kuin muut. Ja en mä koskaan asiaa sillä lailla miettinyt, mutta ilmeisesti näin on sitten ollut. Ja muistan sitten esimerkiksi, niin kun me mentiin äidin kanssa hiihtämään jonnekin. Hiihdettiin ja mä kaaduin, niin äiti muistaa sen niin, että se oli ihan varma, että kun sieltä alkaa kuulua hirveätä huutoa, kun meikäläinen ei pääse ylös, mutta ei kuulunut yhtään mitään. Mä oon tullut sitten katsomaan takaisin, että kun meikäläinen makaa vaan siinä maassa ja kattelee puita. Ja mä itsekin muistan tämän, niin mä olin ihan haltioitunut siitä, kun niistä puista putoili lunta
lumihankeen. Ne teki semmoisia pieniä reikiä siihen. Ja se näytti itse asiassa siltä, kun semmoista niin kuin näkymättömien eläinten jalanjälkiä, että ne menee sille trrrt, trrrt, trrrt. Niin mä seurailin niitä silleen, niin kuin katselen maailmaa alassuin ja katselen, kun näkymättömät pienet eläimet vipelti joka paikkaan, kun se sinne, lumet putoilee niistä puista. Minusta se oli niin jännää, että noin, eihän vaan se hiihtäminen kiinnostanut sitä ollenkaan. Ja sitä äiti oli vaan sanonut, että joo, no, heitääkö sukset pois? Mä olin, joo, heitetään vaan, ei näistä ole mihinkään. No, ala-asteella on mun ensimmäinen koe on jäänyt hyvin mieleen siitä, että muistan, kun jotain mä omia pohdiskelin siinä ja sitten mä niinku yhtäkkiä katsoin, kun paperi tulee siihen mun eteen. Ja sitten mä, että mikä helvetti tää on. Ja sitten mä katsoin mun ympärille, niin muut alkoi tosissaan siellä niinku kirjoittaa sinne jotakin. Ja mä olin aivan pihalla, että mitä tapahtuu. Sitten mä vaan kattelin ympärille, että mitä hemmettiä nämä tekee. Että nämä täyttelee tätä jotain hemmetin paperia. Mä vaan, no, mä sitten huomasin siinä yläkulmassa semmoisen neliön. Niin mähän innostuin, että siellä saa muuten mahtavan hämähäkin seitin. Mä koko tunnin piirtelin siihen semmoisen ensin hämähäkin seitin ja ison hämähäkin. Ja mä olin ihan hiton tyytyväinen siitä, että nyt on opettaja ylpeä, kun meikäläinen vie sen koepaperi sille. No eihän se ollut hirveän ylpeä. Sitten tuli tukkapöllyä ja opeteltiin käyttämään pyyhekumia ja kirjoittamaan miinus neljä, neljä siihen. Ja no ei siinä kovin kauan mennyt kun meikäläinen oli sitten erityisopettajan luona ja meitäs kaverissa kaikki kunnossa, että niin joku tätä tyyppiä vaivaa ja niin siitä hetken päästä meikäläinen oli jo sitten niin psykologijuttu sillä ekalla luokalla ja tai teki jotkut älykkyystestit, tehtiin palikoita ja muuta, ja erityisopettaja oli sitä, mä katson nyt kun se jalatkin heiluu, että eihän mikä vaivaa. Ja no se oli kyllä se psykologi vai psykiatri, kumpi näitä nyt tekeekään, niin se oli kyllä aina mun puolella, että, se, että jos nyt keskityisi kuitenkin siitä, että mitä mä ajattelen ja mitä mä teen ja näin poispäin. No, siellä aikani käytyään mä tuli sitten niin kuin keskustelut siitä, että no, että onko se full retard vai kuka tämä oikein on, niin mä totesin vaan, että ei ollenkaan, että päinvastoin, että erittäin fiksu. Se, että miksi se koulu menee ja maistuu, niin sitä ehkä pitäisi miettiä sit siitä kouluympäristöstä. Ja siihen se sitten jäi. Näin nyt niinku 2024, kun tää on todettu, ja mä oon nyt 44-vuotias, niin vitsi. Mä en voi olla miettimättä sitä, että millainen mun elämä olisi ollut, jos niin, tää asia olisi silloin ratkennut 8-7. No, ADHDsta ei ollut tietysti se koko tai se ADD ilman semmoista levotonta riehumista. On vasta samana vuonna ilmeisestikin, mä sen tuossa katoin, niin tullut, että sinänsä se oli vasta uusinta uutta, että ehkä tämä sitten joka asiaa sitten selvitteli, ei sitten osannut ajatella, että se olisi voinut olla sitä. Ja sinne se sitten jäi. Ja täytyy sanoa, että kun mä tuossa nyt sit katsoin näitä mun koulutodistuksia ja muita, niin täytyy ihmetellä, että mä oon niinkin hyvin sitä kuitenkin pärjännyt, että no ala-asteella nyt on aika surkeasti, mutta ottaa huomioon, että mä en käytännössä tehnyt läksyjä ollenkaan. Siis lähinnä vaan kaivelin nenää ja se, minkä opin tunnilla, niin opin ja siitä niin pikkuhiljaa taitoja kartotin. Mutta yläasteella kuitenkin, niin oliko nyt joku 7,5 keskiarvo. Että ei se nyt ihan paska ollut. Ja täysin se minimi, mitä nyt lähinnä sitten just viimeisenä iltana luki tai niin välitunnilla vartin ennen koetta, niin sillä pärjäsi oikein hyvin. Ja on aina ollut sen
peruskoulunkin jälkeen mä menin sitten taidelukioon. Mä olen aina niin kuin piirtämisestä kiinnostunut. Se oli semmonen mikä niin kuin jotenkin vei mut johonkin toiseen maailmaan ja siinä oli aina isoja tarinoita ja muuta. Lapsena mä piirsin pelkästään panssarivaunuja ja mä olin aivan fanaattisesti itkiä piirsin ja katkoin kyniä ja itkiä piirsin lisää, koska ne ei ollut perkele tarpeeksi hyviä panssarivaunuja. Ja sitten kun sain lopulta tehtyä täydellisen panssarivaunun, niin sitten olin tyytyväinen. Ja se oli jännä, yläasteellakin oli se, että mä olin silloin aika semmoinen ihan niin kuin puhelias, sosiaalinen ja muuten, mutta sitten kun oli niin kuvaamataidon tunti, niin mä olin aivan hiljaa. Mä en kommunikoinut kenenkään kanssa, mä olin aivan pelkästään piirtelin siinä ihan hiljaa ja korkeintaan vaan sille, joo, ja keskityin niihin omiin juttuihin. Ja sitten Opo tuli mulle silloin sanomaan, että hetkinen, että haluatko sä olla niillä kuvaamataidon tunneilla, kun kuvaamataidon opettaja sanoi, että sä saisit ihan häittämällä kympin, mutta ei sulle vaan antaa kymppiä, kun tässä on kiinnosta siellä olla. Että sä oot ihan niinku sä oot sillä, että sä et halua olla tällä tunnella, että miksi sä oot siellä kuvaamataidon tunnella. Niin mä selitin, että ei kun päinvastoin, mä haluan olla siellä. Mä en halua keskustella ihmisten kanssa, mä haluan tehdä sitä, mä haluan piirtää, mä haluan vittu, kaikki muut häipykää mun maailmasta, niin no okei, sitten sen jälkeen kuvaamataidon opettaja tuli ja sanoi, että no ei, mä kuulin ton jutun, että se on kuulemma päinvastoin todella motivoitunut, että joo, eiköhän me nosteta sun arvosanaa suoraan kympiksi tästä. Sitten mä muistan, mä vastasin siihen vaan, koska mä halusin keskittyä nyt siihen jotain kaarnaa piirtämään oikein, mutta joo, arvosanat nousi. Sama juttu oli itse taidelukiossakin sitten, en mä siellä oikeastaan, siis samanlaista härväämistä. En mä lukenut mihinkä. Aineet meni ihan hyvin, paitsi kielet alkoi olla sitten semmoinen, että niissä mä en enää pärjännyt. Ne vaan ei luonnistunut enää sillä, että olisi pitänyt opiskellakin. Mutta en mä vaan pystynyt. Mä yritin. Mä siis oikeasti yritin vittu ottaa ruotsin kirjan käteen ja lukea sitä, mutta aina kun mä aukasin se, mä nukain. Tämä on vaan ylivoimaisen vaikeeta. Aivan mahotonta. Ja mä en tajua. Aina kun mä aukasin, mä nukain. Ja mutta sitten tietysti mielenkiintoiset aiheet tai joku muu historia kaikki. Nehän meni ihan vaan sillain, että nenää kaivelle. Opettajakin ilmoitti, että siis oot sä mukaan päässyt eteenpäin näissä kursseissa tai muuta. No on, että välttämättä ja tulee ja menee niin kuin tykkää, mutta niin ihan siitä sivukorvalla kuunnellen, niin kyllä sieltä ihan ok numerot sitten tuli. Ja siellä oli sama juttu, kuvaamataidon opettaja sanoi, että tiedätkö, että sä saisit tästä ihan heittämällä kympi, kun ei sulla voi antaa, kun et sä käy näillä tunneilla. Että mä tavallaan mä siis saatoin olla kuukauden poista tai sitten joku opettaja sanoi, että hei, että huomenna pitäisi olla tuo yksi kuva valmis. Sä et ole aloittanutkaan sitä. Sitten mä olin vaan, joo. Ja sitten menin kotiin ja levitin paperit siihen ja siitä 4 tunnissa rullat kiinni ja opettajalle sinne seuraavana päivänä. Ja sitten saantui sitä 9,5. Saakeli, että olisit nyt edes joskus tekemään niitä tännekin. Mä joo, ei enää menee kyllä. Ja tai sitten joskus, mutta ai niin, se piti olla se joku öljyvärimaalaus, vaan nopeasti taas vähän kosteena sinne. No niin, ja taas sama juttu. Ja ne meni ihan hyvin. Et mulla ei koskaan silloinkaan ollut minkäänlaista visiota siitä, että tavallaan aina ollut semmoinen, että mä elän jotenkin tässä hetkessä, tässä tilanteessa, mitä nyt tapahtuu, mitä nyt seurataan just silleen muutama päivä eteenpäin. Että en mä koskaan jaksa suunnitella mitään. Ja
Että ei mulla ollut mitään visioa, niin kuin mitä lukion jälkeen tai muuta. Eihän sitten lukiostakaan lopulta tullut yhtään mitään, kun en mä sitä jaksanut käydä loppuun. Tai sitten jotenkin, no ei, no ei mä menin sitten siitä ammattikorkeeseen. Mä vaan, että no, kyllä mä oon tarpeeksi pätevä tänne ammattikorkeeseen. Että joo, tänne vaan, että tähän pystyy hakemaan erityisperuste. Mä oon erityisperuste, että mä oon tarpeeksi pätevä. Että joo. Menin opiskelemaan elokuvaleikkausta Tampereelle. Ja sinnehän mä painelin sisään. Oli helkkari hauskat pääsykokeet siellä, että opettajat vaan niiden kanssa naurettiin siellä hauskoja juttuja, heiteltiin keskenämme siellä haastattelukopissa, kun tuli pois sieltä niin kuin hirveä naururäkätys kuuluu sieltä vaan ja sitten muut kouluun pyrkijät kattoo sillä käytävällä, että mitä helvettiä toi tulee tuolta rai, niin kuin, mitä sä sieltä sanoi, no meidän juttuja, no niin, toivottavasti nähdään sitten tossa noin ensi vuonna ja sinne vaan. No, eihän mä sitäkään käynyt kuin puoli vuotta. Sitten mä olin jo jossain Espanjassa muuttoauton takakontissa tekemässä muuttohommia firmassa siellä ja elämässä mukavaa rantsuelämää ja näin poispäin. Ja ei mulla niinku, tavallaan sitä visioa siitä, että niinku, sä haluat, joo, sulla on tavallaan ne sun päiväunelmat ja muuta, joo, nyt musta tulee suurta ja suurta tätä ja ne koskaan toteudu, se vaan pingottaa, niin ai vitsi, lähdetään Espanjaan. Ja sitten niinku, sieltä oli, myöhemmin kuulin, kun opettajalle, että missä se Ville on, niin sitten siellä yksi oli sanonut, että se lähti Espanjasta, kaikki oppilaat, että milloin? No en mä tiedä, eilen taisi siellä lähteä ja opettajakin oli se, että jaa, no selvä. No sieltä mä tulin sitä takaisin ja en mä tiedä, elämä alkoi, siis tavallaan se oli just semmoista koko ajan niinku, siinä oli semmoista tiettyä levottomuutta, semmoista niinku, mikä ei niinku, armeija oli ainoa, missä jotenkin tuntui, että asiat on niinku järjestyksessä, mutta kun siellä on helppo, joku sanoo mitä teitä, sitten vaan ammuskelet kaikki, niin kaikki taulut nurin. Mä olin siinä itse hemmetin hyvä. Mä niin olisi pitänyt ehkä jäädäkin armeijaan. Siellä niin kuin, joku kertoo mitä pitää tehdä. Pum, ammut tauluja. Näin, niin, tuli sieltä sitten takaisin ja sitten jotenkin tuntui vaan, että mistä ei saa otetta. Mun koulut lipuu alta. Niin kuin, miksi mä olisin jäänyt vaikka sinne Espanjaan, kun tulin takaisin. Ja kaikki on ihan niin kuin, ja sitten niin kuin, sitten mä pikkuhiljaa vaan jotenkin alkoi käpertyä enemmän ja enemmän niin kuin sisäänpäin mun niin kuin, maailma alkoi vaan kaventua ja sitten mä en niin kuin enää alkanut liikkumaan missään. Ja mä jotenkin kielsin itseltäni mun ongelmat sillä, että mä huomenna hoidan nämä jutut, mä huomenna teen sitä. Aina se siirtyi huomiselle ja muuten kunnes niin kuin yksi päivä mä huomasin olevan jossain, että mulla on patja ja mulla on nurkka ja siinä se mun elämäni oikeastaan on. Ja mä pesen mun pyykkini jossain lavuaarissa, koska mä vitti mennä yleisiin tiloihin. Ja käy yöllä dyykkää ruokani ja sitten mä tajusin, että jotenkin, että niin kuin, mä en helvetti, mä en tajua, miksi mä en niin kuin saa mistään otetta. Ja kaikki on niin kuin levinnyt vaan ihan palasiksi. Mä oon vittu täällä jossain nurkassa. Ja mä siltä kielsin niin kuin tavallaan, tai silloin mä niin kuin jotenkin, että joku nyt vittu mättää ja muuten. Ja silloin mä olin 27. Ja jälleen kerran olin psykologin juttusilla ja sinulla on masennus ja ahdistus. Ja näin on varmaan pitääkin paikkansa, että oli. Mutta siltä se tuntui tosi oudolta. Ja jälleen kerran sitten tehtiin vähän erilaisia testejä. Selvitellään, että mikäs sua oikein vaivaa, että onko sulla päässä jotain vikaa. Ja no ei sieltä mitään vikaa löytynyt, että jos sanotaan, että tässä on se älykkyyden keskitaso, niin siellä vähän yläpuolella se seilasi, mutta ei ole mitään neroja tässä olla, mutta kuitenkin voi sanoa, että vähän siellä keskiverron yläpuolella, mutta
Siinä mikä oli jännä oli, että joku prosessointinopeutus tai joku muu, niin siinä oli semmoinen helvetillinen piikki. No niin, tehdäänpäs nyt vielä vähän lisää nauhoitusta, koska olen amatööri ja paska näiden juttujen kanssa, niin tostahan meni mikki poikki, niin mun hienot jatkojorinat siinä sitten katkesi, niin koitetaan nyt lisätä tähän, voi sanoa ainakin aivot prosessoi nopeasti. Mä en mitään tajua, mutta prosessoi nopeasti. Et niin kuin, kai se on sitten auttanut siihen, että ADHDsta on sillä tavalla jollain lailla pärjännyt sen kanssa, että se tavallaan kun sä oot siellä omassa maailmassa ja samaan aikaan keskustelet jonkun kanssa, niin siinä niin kuin pystyy haltsaamaan ne samaan aikaan. Tavaraa liikkuu päässä, niin, niin samalla keskustelet siinä ihan sujuvasti. No tämä yleensä onnistuu muiden paitsi ton avopuolison kanssa. Hän nimittäin kyllä heti tajuaa, että jos mä oon ihan jossain muissa maailmassa, että sitä en osaa enää kusettaa, niin se kyllä huomaa heti, että sä et ole kyllä yhtään tässä maailmassa, että ajattelet jotain taas ihan omia. Ja niin, se olisi se 27-vuotiaana olisi ollut toinen hetki. Varmaan toinen hetki, kun tämä asia olisi voinut ratketa. Silloin se olisi voinut niin kuin, että hei, sulla on ADHD, pillerit naamaa, tadaa, elämänjärjestykseen. Mutta ei, sain diagnoosi. IP-vakaa persoonallisuushäiriö. Se oli ihan helvetillinen järkytys itse asiassa silloin. Mä muistan sen, mä niin kuin, että ammunko mä itteni vai mitä helvettiä mä hyppään parvekkeelta. Mä olin ihan niin kuin, että mä oon vittu tämmönen, tähän saatana joku ihmishirviö, että niin kuin en mä oo tämmönen. Että niin, mut jotenkin mä sitten vaan päätin hyväksyä sen. No okei, mennään tällä. Ja ehkä se muutti mun tavallaan niin kuin silleen, että jos aiemmin mun semmoinen niin kuin eläminen oli semmoista koko ajan jostain pitää jotain saada, ruokkia itseä ja stimuloida itseä, vähän ehkä sitten semmoinen hedonistinen tapa elää, niin tavallaan se pisti mulle jarrut päälle, niin kuin, niin etsi joku uusi tie, joku uusi tapa olla, koska tämä vie vaan helvetti täyteen kaaukseen, että tavallaan joo, siitä oli sitten jollain lailla semmoinen niin kuin pysäyttävä tekijä. Ja jos mä aiemmin oli niin kuin sillä, että jo aina niin kuin piti jonkin töitä, kun opiskella ja muuten, niin sitten tavallaan aloin elää ihan toiseen suuntaan. Että mä aloin jotenkin vaan niin kuin elää semmoista niin kuin työttömän elämää, koska siinä kaikki oli järjestyksessä. Ei tarvinnut huolehtia mistään, sai olla ihan täysin omassa rytmissä, ei ollut jotenkin sitä sitä jotenkin niin kuin oli silloin niin kuin, kaikki oli niin kuin piti. Kyllä mä totta kai jotain aina satunnaisia hanttihommia ja muita tein ja näin poispäin, mutta ei mitään semmoista järkevää työuraa mulla ole koskaan ollutkaan ja jotenkin kaikki, ja sitten kun näitä jälkeenpäin miettii, on hirveästi ollut tavallaan nuo koulut ja kaikki, on hirveästi ollut semmoisia mahdollisuuksia niin kuin mennä, että ottaa askelia eteenpäin johonkin suuntaan, tulla joksikin, mutta ei, kaikki vaan aina vaan lipuu käsistä. Se, niin kuin se elokuva-ala olisi voinut viedä jonnekin. Sitten opiskelin omatoimisesti tekemään animaatioita. Mä tein muutaman animaation tämmöisille niin kuin startup-yrityksille ja muuta. Ja ei mä niitäkään sitten vaan vitut. Vaikka nekin oli ihan kivaa hommaa. Sitten niin kuin, niin, mä oon jotenkin koskaan löytänyt sitä semmoista, niin kuin, mikä jotenkin motivoisi mua niin kuin, aloittamaan yhtään tai pysymään jossakin. Kunnes sitten noin algoritmit löyti meikäläisen niin tuli sähköpostia Helsingin yliopistosta. Ja siellä, että et voi opiskella niin ilmatteeksi netissä näitä ohjelmointia ja muuta. Mä ajattelin, että ohjelmointi ei todellakaan ole mun juttu. Että mä oon aina vihannut matematiikkaa. Että mä oon niin paska matematiikassa ja muussa kaikessa tämmöisessä. Että se ei ole todellakaan meikäläisen juttu. Mutta jostain sitten mä sanoin, mitä voitaisiin vähän totakin kokeilla. Niin, ei mitään, kokeillaanpas. Ja sitten
maailman muutto. Se oli ihan hemmetin mielenkiintoista. Se on mielenkiintoista ratkoa niitä ongelmia. Ja sitten niin kuin, se jotenkin silleen niin kuin, sai mun fokusoitumaan siihen. Sitten mä tein ne niin kuin kaikki perusopinnot sieltä, mitä nyt sai tehty ilmatteeksi. Hei, sillähän pääsee suoraan yliopistoon. Ja ei, mähän painelen sitä yliopistoon. Ja jös, nyt löytyy elämässä se paikka, mikä on mun paikka. Niin kuin, ohjelmointi, vitsi. Ja tavallaan sä voit ihan millä tasolla olla siellä. Ja mikä se sitten onkin se paikka. Niin se on mielenkiintoista, haastavaa. Ja tässä se on. Ja sitten, tätä niin kuin tavallaan, joo, se kestää ehkä semmoisen niin kuin vuoden tai jonkun muun. Ja niin sit se vaan alkaa niin kuin pikkuhiljaa lipua niin kuin yhä kauemmas ja kauemmas. Koska niin kuin ne tylsät aineet, helvetti ne on vaikeita. Niin kuin siis se menee kaikki energia-aika siihen johonkin tylsän luennon kanssa. Sä et niin kuin jaksa keskittyä. Sitten niin kuin sä yrität tehdä jotain tylsiä, no osa on tylsää, osa on mielenkiintoista, mutta just ne tylsät, niin yrität keskittyä siihen. Ei yhtäkkiä niin kuin sun koko niin kuin ajatusmaailma niin kuin leviää vaan, niin kuin, että yhtäkkiä kello alkaa tikittää taustalla, saatana vaatteet on vähän epämukavat ja joku mulkku maiskuttaa tossa ja niin rahinaa, kolinaa ja kaikkea. Ja sitten niin tuossa tekstistäkään saa enää mitään selvää, semmoinen sisäinen kihinä alkaa ja muuta. Ja no aiemminhan mä opiskelinkin niin, siis raivoamalla, siis niin kuin kiroamalla, raivoamalla, piiskaamalla itteen, niin semmoisen aivan, no, tavallaan se oli se jollain lailla keino niin kuin saada itsensä fokukseen. Mä oon aina se niin kuin, noin lyhyt se meikäläisen pinna niin kuin, ihan kaikissa asioissa. Samoin, että perkele! Niin kuin, mutta sitten se on tapa piiskata jotenkin aivot takaisin fokukseen ja se toimii. Se, niin kuin, mutta se on helvetin raskasta, ei vaan jaksa. Se, niin kuin, se todellakin polttaa sut loppuun. Ja, niin kuin, se, että se jotakin epämielekästä juttua teet, niin sitä vaan raivoita teet se. Ja sitten pysyisit siinä mukana. Ja sitten, niin kuin, mä oon saanut jopa varoituksen siitä niin liian äänekkäästä elämästä, kun mä opiskelen kotona itsekseni. Se on liian äänekästä. Saatana. Ja no niin, ja tähän ratkesi. No niin, uusi seuraava juttu. Pörkele. Ja näin, ja ei, se polttaa vaan loppuun. Ja nyt mä jotenkin, no että se nyt sitten vihdoin ja viimein, tää nyt oli varmaan tämmönen pitkä johdanto jotenkin tästä, että miten näitä olisi niin kuin voinut aiemmin jo ratkaista ja miten mun elämä on kulkenut. Että se on vähän lipunut sinne ja tänne ja mistä ei lopulta saanut otetta. Niin, nyt sä oot taas sillä hetkellä, että nyt sulle tuli ihmelääke, jolla niin kuin vihdoinkin sais kiinni siitä. Ja sais kiinni tästä saatanan elämästä, sais niin kuin otteen jostakin ja tulla joksikin ja mikä se sitten ikinä onkaan. Ja niin kuin jotenkin, ei, jos nää helvetin vajavainen, tai se tunne just siitä, että niin kun olisi paljon enempäänkin, mutta kun jostain syystä vaan kaikki kusee koko ajan ympäriltä, vaikka niin kuin, ja niin kuin, ja nyt sitten mä saan nämä lääkkeet, niistä on mitään vitu hyötyä. Ei yhtään mitään hyötyä. Niin kuin, tekis mieli on ostaa annoksia suoraan, että vittua mä en mitään viikkoa vielä oottelen tässä, mutta ehkä se on parempi nyt kuitenkin ootella vaan ja katsoa mitä niin tapahtuu, niin. Ja on lääkärinkin kanssa sitten luottamus, että kun on täällä ominpäin nostelemaan lääkkeitä, että nämähän ovat kuitenkin tämmöisiä huumausaineisiin luokiteltavia, niin ei täällä ominpäin näitä sitten napostele, että kun ovat niin tarkkoja niiden kanssa. Näitähän muuten niin joutui käymään valvotussa huumetestissä. Mummo katteli pienestä luukusta, kun kusee purkkiin ja sen jälkeen mittasi lämpötilat ja pHp, että on varmasti oikeaa tavaraa. Ja puhtaalta paperit sain, niin nyt sinulla on lupa vetää. Onneksi olkoon. Joo, ei tämä nyt mitenkään helposti tämä ADHD-diagnoosi kattuu. Sitä nykyään tuntuu, että on moni sillä, että joo, että niitä vaan niinku satelee ovista ja ikkunoista. Mutta no ei tämä ainakaan mulle tullut helppoa. Siinä on kuitenkin koko sun lapsuus käydään läpi.
sun vanhemmat haastatellaan, tai ainakin toinen niistä, mulla äiti haastateltiin, puoliso haastateltiin, minun haastattelu. Jostain se pitää ilmetä, että se ongelma on ollut jo siellä lapsuudessa asti. Ei se niin kuin ilmesty tyhjästä, että se on ollut aina. Ja no se, nyt kun tavallaan selvitti nämä kaikki tuolta, niin helvetti, se on jotenkin se on ollut siellä aina näkyvillä. Vituttaa tässä jotenkin niin älyttömästi nyt, kun sitä alkaa miettiä, että kun tämä olisi voinut ratketa jo silloin paljon paljon aiemmin. Parikin kertaa elämässä on ollut ne hetket, kun sen olisi voinut joku himmetti hokata sen, mutta ei. Ei auta katkeroituu. Sehän tässä just on, että tässä ainoa tapa tästä mennä eteenpäin on päästä irti. Päästään irti tosta, koska niin kuin, jos emme päästä, niin mun elämäni alkaa sitä vasta 50 tai 60 tai jotain, mutta vasta sitten, kun päästän siitä irti. Ja se niin kuin sitä mitään hyötyä. Totta kai se kummittelee tuolla mielessä, mutta ei siitä ole mitään hyötyä. Pakko päästää irti. Tämä meni nyt näin tästä eteenpäin. Otetaan kaikki ilo irti, mikä lähtee. Ja Mut joo, turhauttavaa. Turhauttavaa just se, että kun tämä kaikki olisi voinut olla aiemmin, ja nyt ratketa jo aiemmin, ja nyt näistäkään tuntuu, että on mitään apua. Mutta en mä tiedä. Pitää katsoa, mitä tässä nyt on, kun näitä tässä annosta nostetaan ja muuta, että alkaako tämä vaikuttaa. Että ajattelin sitten tehdä lisää tätä ADHD-päiväkirjaa, että niin sitten kun että mitenkä tämä oikein lopulta menee, että en mä tiedä. Tämä on ehkä itselläni tämmöinen jonkinlainen, voin tässä harjoitella kameralle puhumista, voin jäsenellä tätä asiaa tässä itsekseni, ja jos tässä samalla joku muukin saa jotain irti tästä videosta, niin hito hieno juttu. Ja ehdottomasti se kannattaa se ADHD selvittää, jos se epäilee, että semmoinen on, niin siinä on tosiaan toi, että kaikki sun dokumentit pitää kerätä sitten noista neuvoloista ja muualta, ja vanhemmat haastatellaan, puoliso haastatellaan tai joku muu tuttu, ja tietysti sun oma haastattelu, että se kestää kyllä myös aikaakin sitten. Ja oleellistahan tietysti tässä nyt on se, että sen pitää olla, siinä pitää olla jollain lailla sen pitää olla osa sua jo silloin niin kuin lapsuudessa. Ja koska siihen ei voi sairastua. Ja noin täytyy sanoa, ne haastattelut myös ne selkeästi katsoo siinä, että ootko sä opetellut tätä jotenkin, että tavallaan, että ootko sä tullut tänne niin kuin vaan hakemaan pillereitä, niin, tavallaan, niin kuin, että onko tämä vaan semmoinen opeteltu, että joo, mulla on toi ja toi ja toi ja toi, että seuraa sun spontaaniutta keskustelussa ja muuta ja tämmöistä näin. Tai ainakin nyt kun mä lueskelin niitä niin, mitä on sitä kirjoitettu, niin ja aika vaikeatahan se nyt on, kun kuitenkin kestää kaikki monta tuntia ja vanhemmat haastatellaan puolisot. Kaikki pitäisi olla jotenkin suuresti tässä suuressa juonessa mukana. Ja sitten vielä, jos olet valvottu huumetesti, niin mutta se nyt on, ilman mitään syytä nyt päätin vaan tästä niin kuin, ottaa koko perheeni mukaan ja puolison mukaan ja muuta ja saada tämmöisiä karkkeja täältä näin. Niin. Että ei ne nyt ihan helpollakaan se diagnoosi sieltä kyllä lähde. Ainakaan tuossa yliopistolla ei lähtenyt. Sitä mä en tiedä, tietysti nämä niin kuin, tuo mieleen nämä oma lapsuus on vähän, tietysti se on helpompi ehkä todeta sieltä, koska ei ole niin kuin, näitä älylaitteita eikä muita. Et siltäkin, jos sitä vetelee ihan kuin kuutamolla, niin se on aika helpompi todeta. Nykyään varmaan noille lapsilla on vähän vaikeampi toi just sen takia, että kun ne saattaa olla levottomia, käyttäytyykö ADHD ihan vain pelkästään laitteiden takia. Niin, ja sitten tavallaan totta kai sitä se näyttäytyy jo sitten, että nehän on ihan lapsesta asti jo sellaisia, mutta saattaisi ratketa pelkästään siltä, kun ottaa sen puhelimesta kädestä pois. Mulla tämä menee jotenkin ihan aina toistenpäin, että niin kuin, mulla niin kuin, saattaa unohtua puhelin jonnekin, virrat katkee siitä ja muuta. Mä jostain muualta yhteyttä. Pitäisikö sun mut laittaa puhelin päälle, että se on koetettu tavoitella. Mä oon ollut ihan jossain omia juttujeni tekemässä.
mulla on tavallaan joku TikTokki tai joku muu, ne on semmosia niinku, ne on heille, ei niitä jaksa kuin joku vähän aikaa, ihan hauskaa, hauskaa. Sitten mun rupesi tylsistyttää, että ei sitä semmoista jaksa käyttää enää. Että niinku, tommonen niinku, laitteet ei ollut niinku mulle koskaan se ongelma, että niin, sitä nyt elää muutenkin jossain vaan omassa taikamaailmassa, mutta en mä tiedä. Tää alkaa ehkä mennä tämmöiseksi turhanpäiväiseksi jorinaksi, mä päättelen tämän videon tähän. Mutta mä jatkan tätä sitten jossain vaiheessa, kun toi lääkitys nostetaan ja muuten, että onko sillä mitään vaikutusta, niin, niin katsotaan. Ehkä mä saan tehtyä semmoinen hienon TikTok-video, jossa on sillä, että otan pillerin tästä, nyt minulla on vain yksi ajatus. Näinkö normaalit ihmiset ajattelee? No joo. Mutta hei, ai niin, tähän loppuhan näissä videoissa vissiin pitää sanoa, että pistähän kanava seurantaa, jos oot tänne asti jaksanut katsella. No niin, moro.